Moi! Mä oon täällä tänään Iiriksen kanssa ja tänään me tehdään jotain todella erikoista. Mä tein joskus vuosi sitten varmaan ton kolmen hengen käsirautahaasteen ja tänään me tehdään yhdistetty villapaitahaaste 24 tuntia. Eli me vietetään tän yhdistetun villapaidan sisällä 24 tuntia. Kyllä. Mitä veikkaat, mitä tästä tulee? Tästä voi tulla eeppistä. Tästä tulee ihan hauskaa tai sitten tästä tulee ihan kammottavaa. Yes. Laittakaa hei peukkuun pystyyn, kommentoikaa alas miten me suoriuduttiin, muistettiin olla kanava, ottaa mun somet haltuun ja aloitetaan! No niin! Ei siis rumempaa villapaita löytänyt. Tää on seppö! Kello on nyt tasan 5 päivällä. Ja meidän pitäisi olla niinku huomiseen päivän 5 asti sitten tässä. Kyllä tässä on ihan hyvin silleen tätä liikkumavaraa kumminkin. Joo, on onneksi, mut kyllä tästä tulee vaikeeta, koska toinen käsi on koko ajan täällä sisällä. Yeah. Me ollaan nyt ensimmäisenä haasteena lähdössä kauppaan. Mulla on tälleen puoleksi takki päällä ja Iiris päätti mennä ihan kokonaan ilman takkia. Katsotaan, meidän pitäisi käydä kaupassa ja kokkailla vähän ruokaa. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Onneksi täällä tähän aikaan paljon ihmisiä, niin ei silleen niinku. Niin. Mut sit vähän toi huominen hirvittää, jos me ollaan menossa keskustaan. Ja vielä lauantai-päivänä, niin siellä voi olla aika paljon porukkaa. Apua! Haluatko kuin tyhmältä? Sain ne! Tervetuloa Dörjan ja Iiriksen kokkinurkkaukseen! Hello! Tää on tosi hauskaa, kun siis yleensä tää on mennyt silleen, että jos mä oon tehnyt ruokaa, niin Deria on ollut vaikka editoimassa jotain videoa tai jotain. Ja nyt se joutuu oikeesti toimii täällä niinku mun toisen kätenä. Ja tää on tosi hauskaa. Tää on oikeesti tosi hauskaa. Kirjaimellisesti sun oikeana kätenä. Jep! Me ostettiin myös meidän lähikaupasta löytyi tällaista uutta läikkyä, limu, kirpeä omena. Tai ei tää nyt enää niin uusi ole, mutta verrattuna siihen vanhaan. Mä en oikein maistanut tätä, niin nyt lähtee testiin. Ota se toi pinkki. Joo. Tuo on vähän vetisen makusta. Niin, ei tässä ole yhtään tyyli hiilihappoja. Ei ollutkaan. Tuo on kuin mehu. Kyllä se vähän kirpeätä on, mut silleen. Mut aika laimea. Joo. Leim! Mun arvosana on ehkä 2/5. Joo, ei siis 1.5/5. Mä en oikein tiedä, että miten tää niinku, tää naami on idea niinku. Mä en oikeesti tiedä. Mä näytän siltä, että mulla on vesirokko. Sellasii ihan sika isoja sellasii vesirokko niinku. Joo. Hei, kertokaa alas, jos te olette testannut tällaisia maskeja tai jos te tiedätte, että mikä näissä on niinku ideana. Tää on ilmeisesti jotain korealaista kosmetiikkaa. No niin, me ollaan pikkuhiljaa alkamassa nukkumaan. Kello on nyt. Olen kelloa. Jotain 11. Joo. Ja joo. Ei me varmaan tässä enää mitään ihmeellistä. Katsotaan jotain leffaa. Iiris lukee Taru Sormusten Herrasta. Kyllä. Ja joo. Katsotaan mitä tästä yöstä tulee. Joo. No niin. Huomenta. Hyvää huomenta. Kello on nyt about 11. Ja me aletaan kohta meikkaamaan. Sitten meidän pitäisi käydä tänään Itiksessä, Ikeassa ja salilla, mutta musta tuntuu, että se sali me tehdään vasta sitten ilman tätä villapaitaa. Joo. Tässä me nyt käytetään kahta kättä, koska... Pakko. Sen lisäksi, että me näytetään aika omituiselta tämän villapaidan kanssa tuolla Itiksessä, niin sen tähän meidän naama voi näyttää niinku suht kohti ihmiseltä. Toivottavasti. Niin, onnistuiskohan se. Tiedä. Nyt me päästään täältä. Ai. Apua. Tää on tosi haastavaa. Tää on niinku eka kerta, kun musta oikeesti tuntuu silleen vähän nololta tehdä tätä. Koska oikeesti kaikki kattoo meitä kuin niinku jotain hulluja. Mut se on hauskaa, tiiätsä? Aiheutetaan vähän hämmennystä. Jep. No niin, olemme saapuneet määrän päähän. Kampiin! Mä olen menossa syömään yhteen ihan superhyvää raflaa, minkä CC näytti mulle pari päivää sitten. Mä laitan nyt hyvän kiertämään ja näytän sen Iirikselle. Ihanaa, jee! Katsotaan, saadaanko me edes pitää näitä vaatteita täällä tälleen. Musta tuntuu, että me kaadetaan kaikki nuo ruuat tuolla.
Ehkä me selvitään. Jep. Mä vaan selvälle törmälle. Siis musta tuntuu, että tästä tulee yksi iso katastrofi. Mahutaanko me tänne mihinkään? En mä tiedä. No, käydään vähän kiertämässä ja katsotaan. Joo. No? Otetaanko me täältä kuulohot? Joo, mitä sä haluut? Mä en osaa kääntää. Mä ajattelin ottaa tuota jäätelöä ainakin. Joo, jätski kuulostaa kyllä ihan hyvältä. Se on sellaista preesiä. Sitten täällä on jotain tällaisia karkkeja, keksejä. Tää on ehkä vähän liian makea, että mun makuu. Jätski. Jäätelö! Oikeesti! Siis kiva kun nyt tää tuolikin on täällä paidan sisällä. Tää on niin vaikeeta. Ois voinut mennä vähän johonkin ei näin hienoa ravintolaan syömään, koska ihmiset kattoo meitä oikeastaan aika pahasti täällä. Monet on varmaan ihmetellyt tätä meidän vessassa käymistä. Jotenka nyt Delia menee tuonne WC:een ja mä jään niinku tähän tälleen. Näin. Et me saadaan toi ovi kyllä niinku kiinni. Ja mä oon tässä välissä tälleen niinku odottelemassa sitä. Ja sit kans niinku toistepäin. Ala kuuntele! No niin, me ollaan nyt menossa Ikeaan. Yeah. Ja kohta meillä loppuu onneksi tää haaste. Kuvataan vielä Ikeassa. Ja katsotaan mitä siitä Ikea-shoppailussa tulee. Siitä voi tulla aika hektistä. Jep. Hei, nyt löytyy huone meidän makuun. Hei, jos mä laitan tää tänne paidan sisään, kukaan ei huomaa. Let's go, let's go. Me tultiin etsiä täältä siis sellaisia kultaisia kehyksiä. 30 kertaa 40. Katsotaan löytyyks. Saa nähdä. Onko se näitä? Joo. Koko. Kuusi. Joo. Joo. Yes. Nyt ollaan Ikeasta suoriuduttu. Shoppailut hoidettu. Ja käydään vielä ostamassa vähän jotain purtavaa tosta ja sit mennään meille ja lopetetaan tää haaste. Nyt on vihdoin kulunut 24 tuntia. Ihanaa, niinku, siis kello on 5. Ja nyt me vapaudumme tästä villapaidasta vihdoin ja viimein. Oh my god. Nyt se on jotenkin ihana sellainen raikas olo tai silleen. Joo, ja siis toi alkoi, tiedätkö, käymään jotenkin niinku tosi rankaksi. Joo! Ja silleen vaikka meillä oli siinä sitä tilaa, niin jotenkin silleen innohotti muutenkin mun mielestä niinku nukkuu jalla noin pitkään aika silleen sama vaate päällä. Joo, siis kun mäkin olen sellainen ihminen, että mä tykkään kuitenkin olla silleen omis olois tosi paljon, niin sit kun sä oot ihan kiinni toisessa tälleen näin koko aika, niin kyllä sä tiedät, se käy vähän raskaaksi jossain vaiheessa. Mut kyllä toi oli tosi hauskaa, siis mun ihan niinku lemppari juttu oli se, kun me oltiin esimerkiksi kaupungilla ja Ikeas, niin tiedät, ihmisten reaktiot oli niin, tiedätkö, toiset oli tosi silleen, että ei vitsi, toi on söpö, ja toiset kattoi ihan silleen, että mitä nää tekee. Yeah. Ja mulla on harmittaa, että me ei saatu niitä ihmisten reaktioita kuvattua, mutta ne oli kyllä tosi hauskoja. Jep. Hei, jos tykkäsitte videosta, muistakaa laittaa peukku pystyyn, kommentoikaa alle, haluatteko te lisää jotain tällaisia haastevideoita, muista tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut, nyt heti tilaamaan. Ja me nähdään seuraavassa videossa, moi moi!